Joo, ei muuta kuin oikein hyvää ja aurinkoista päivää. Nyt on Ramlössä mango. Tällä kertaa makutestissä. Lähdetään vähän boksauttelemaan. Minkäslaista on kivennäisvesi mangolla höyrystettynä. Oho. Ei kyllä maistu mango yhtään tässä juomassa, mutta pakkohan tää on juoda. Kuuma alkaa taas pukkaamaan. Tuossa oli 19 astetta äsken. Lämmintä. Mä ajattelin, että täytyyköhän villatakki jo hakea, kun alkaa ilmat kylmenemään. No alkaa olla melkein villatakki. Villatakki kelit. Mutta joo, nyt on saanut nauttia mukavasta kesästä. Kyllä nää intiaanikesä vol 3. Niinhän se menee. Mulla oli joskus semmonen CD-levy muistaakseni. Kokoelma, missä oli 4 levyä. Mutta joo, onhan tää ollut semmonen intiaanikesä, että ei oo tarvinnut haikailla ainakaan lämmön perään tonne etelään tai muualle. No, tää on ollut ihan mukavaa. Välillä on ollut tietysti vähän tukalempaa, että on ollut vähän tukalempaa, mutta kyllä pääasiassa on ollut ihan mukavaa. Nautitaan nyt näistä lämpimistä keleistä, mitä luoja meille suo. Joo. Ihan mukavaa, että on tuohon vähän tilaajia saatu ja muuta. Että ei, tää on ihan mukavaa. Ihan mukavaa puuhaa, että tietysti videoita ei nyt ole tullut niin useasti, että kyllä mä yritän nyt kun tuli tää Ramlössä mango, pongasin tämmösen, mikä on kyllä aivan paska juoma. En suosittele tätä juomaa kellekään, mutta ketä tykkää tämmöisestä. Vissi on menty pilaamaan tuolla mangolla. Terveiset vaan sinne Ramlössän suuntaan. Vissi on kyllä mennyt pilalle. Mutta ei muuta kuin oikein hyvää kesää, turhat höpinät pois. Tuo oli mielenkiintoinen uutuus toi Ramlössä mango, mutta tosissaan en suosittele. Tässä ei mennä tuo mangoni. Aivan liikaa jää piiloon toi mangon maku. Ei ole yhtään hyvä. Kyllä tämmöisessä pitäisi mango maistua enemmän. Tämä on tosi vaikea saada selvää, onko tässä mangoa vai ei. Tämä ei muuta kuin oikein hyvää kesää. Loppukesää vaan kaikille. Kyllä tässä videoita tulee heti, kun tulee semmoisia sopivia aiheita ja muita, niin mistä kannattaa tehdä video. Muistakaa pysyä kanavalla ja levittäkää sanaa hyvästä kanavasta, asiallisesta kanavasta. Ei muuta kuin oikein hyvää loppukesää kaikille tilaajille ja kaikille muillekin. Se on näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.